teammates. Nobody. Kill to bring them back faster. Mark a drop point for your squad and lead them in. Voit sinne menee varmaan jo. Mun varmasti. Let's get far. Se oli talon takana äsken. Missä ne on? Tosiaan sulla on. Se on snipu mun merkissä. Ai. Vittu kun ei kuule. Tapa itses vaan jos. Enemy movement. I think I can sign it. Don't worry, you'll make it. Tulee. We got a field upgrade active here. Your squad mates ID'd a high value target. They're gonna need your help with this one. Moving here. Target area marked. You're cleared hot. Up, tos. Tulee sua kohti. Mä pistin pressin vähän huutin. Missä se on se? Tossa. Meni palo sisään. Joo, medic vesti on tässä sulle. Joo, vasemmalle. Vasemmalla on jengi. Ei taas suostu zoomaan mulle. En tiedä, pitäisikö mennä tuonne aidan toiselle puolelle. Pitäis ehkä. Siitä ei pääse, kun se on tommonen. Got gas inbound. Safe zone relocated. Gas is moving. Head to the safe zone. Mä oon täällä aidalla toisella puolella nyt. Tossa on aukko. Pysy vaan piilossa. You're in the top five. Ne ei pääse tästä yli. No ne tulee kaasulla tänne. Ne tulee sen kautta. Jop. Kaksi tiimiä. Toinen downi. Jaan, munin. Toinen meni tonne. Yks tonni sinne. Mä tapoin sen toisen. Neloetu. Morttari tulee. Me voidaan mennä. Jup, mä tuun. One shot. Annaantu, juokse sinne oikealle. Äitsä. Mä vedin sen downiin, niin se alkoi selfaa, niin mä heitin siihen stakkina semteksi. Ja lähin menee. Ois pitänyt mennä itse siihen silleen teabaggaan ja kuolla siihen myös. Niin, ja sitten olisi laskenut sen silleen, että sitä voit itse, se voi. Niin. Jotenkin osasin arvioida ton, kun se laittoi mortarin tonne noin, niin että se tulee sieltä ihan reunasta. Joo. Sit tossa oli kaikki oddsit taas niinku. Mut toi oli hyvä, kun tiesi, että ne ei pääse siitä aidan yli. Sit mä tiesin, että se yksi tuli sinne. Siinä ei ollut mitään muuta paikkaa, missä pääsee enää takaisin aidan toiselle puolelle. Niin sit mä heitin ekana sen naden. Se meni downiin.